Terveeksi YouTube, baarisalkku tämän iltapäivän aiheena ja tässä tämä nyt on. Sama vaati kuin viime kerralla, sisältö on vaan siinä verta muuttunut, että ajattelin sitä nyt tässä demonstroida. Semmosena koko luokka esimerkkiä, niin tässä vaan semmonen, että tässä on A4-paperi, ihan standardikokoa, niin tää on aika pitkälti tasan sen kokoinen. Näkyyköhän tästä niinku mittaa, että miten se mahtuu tohon noin. Joo. Elikkä siis varsin kompaktin kokoisesta niin paketista puhutaan. Ja sitten mitäs tämä on syönyt? Aloitetaan tästä niin yläosasta. Elikkä tässä on tällainen, jota ennen on käytetty, tämä on työkalusalkku ollut, mitä tämä on käytetty erinäköisille tarvikkeille. Ja tässä on niinku tää pääasiallinen työvälinen valikoima, eli voidaan nää mennä kohta yksitellen läpi, mutta täältä löytyy kuitenkin tää niinku ehkä paras osuus tässä näin, eli tää leikkuulauta on liikkunut tonne kanteen, jossa se on, kun se on täsmälleen ton sisäkannen kokoinen, niin sen jää sinne, ei ole mitään saumaa, ja laitetaan se nyt tuohon noin. Ja siihen päälle voi sitten ruveta kasaamaan näitä kamoja tästä esillepanohärdellistä, eli kaksi siivilää. Standardimallia tällaista. Näitä voi käyttää erinäköiseen cocktail-siivilöintien yhteydessä tuplasiivilöintiin. Sitten löytyy tämä tässä näin, on teroituspuikko. Timanttipuikko niin kuin itse asiassa. Ja sitä tarvitaan sitten näiden. Tässä on pari tällaista pienempää hedelmäveistä. Ja sitten löytyy täältä erikseen vielä tämä mun pääasiallinen kokkipuukko, eli tämmönen Bonchefin vihannesveitsi, jolle on sitten vielä tällainen erillinen teräsuoja. Laitetaan se vaikka sitten tuohon alle ja jatketaan tästä. Sitten hedelmäpihtäjä, kaksi kappaletta, tämmösiä vähän pienempiä. Ja sitten löytyy yhdet kappaleet vähän isompia pihtejä sekä sitten pallorauta erinäköiseen niin hedelmien työstämiseen, niin kuin arvata saattaa. Sitten on piilirauta, jossa tässäkin on, tai piiliveitsi, jossa on kaksi terää, eli täällä on tämmöistä pientä silppua varten tarkoitettu 5 holkkia. Ja sitten täältä löytyy tämä isommalle meiningille tarkoitettu isompi fiilintekijä. Sitten vanha kunnon omenapora toimii hyvin omenalle, etenkin sitten ananakselle sen keskikanan poistamiseen. Sitten mitä täältä löytyy itse laatikon puolelta, niin baarilusikka. Tämä on tarkoitus ehkä jossain vaiheessa korvata semmoisella, missä on murskain päässä, mutta ainakin tähän mennessä on tullut tolla toimeen ihan jees. Sitten kaipiroska, nuija. Mudleri, äärimmäisen hyvä väline erinäköisiin kiemeen ja muiden semmoisten murskailuun. Sitten varsinainen cocktail-siivilä. Näitä tarvitsisi vielä varmaan toisen kappaleen, mutta se, tuolla on sille niin hyvä paikka, että uskotaan tätä koko pakettia tässä vaiheessa jo esitellä. Sitten löytyy limekuristin. Tämä on äärimmäisen kätevä vehje, eli puoliksi leikattu lime tonne vaan alassuun ja tosta painaa. Sieltä saadaan mehut pihalle täyttärää. Sitten mitäs muuta? Sitten löytyy viinikaatimia. Äärimmäisen hyviä välineitä, jos pyörittää jonkinnäköistä viinibaaria ja haluaa siinä saada nappisen pysymään puhtaana. Sitten kirjoituspaperia näköjään tuolla pyörii jonkinnäköinen lehti ja toinen kuuluu aika vaihtuviin kavoihin. Ja sitten mini Boston, jota käytetään sitten noiden cocktail-lasien kanssa, ja sitä nyt aion uudestaan demonstroida, kun se jo viime kerralla tein. Sitten raastin. Tällä näköjään jotain kanelia vähän vielä, tuossa on vielä jälkiä siinä. Sitten täällä on tämmönen kiillotus kautta puhdistusliina, jota käytetään sitten niin kuin näiden välineiden puhdistamiseen aina. Välillä välineet puhdistuu. Ja sitten kaksi Bostonia, jotka on tällaista niin kuin 0,7 litran mallia. Äärimmäisen hyvät vene.
Elikkä aika pitkälti siinä on niinku tää paketti, että jolla minä tässä niinku aion ja haluan työskennellä. Elikkä jos satut omistamaan cocktailbaarin tai jonkun ravintolan, ja haluat tämmösen niinku ammattitaisuun baarimestarin töihin, niin ota ihmeessä yhteyttä. Morjens!